Näyttää silleen, että se näin. Toi on varmaan luu. Kato, nyt se odottaa oikein sitä. Nyt se näyttää tästä. Toi on luu. Katsotaan kuinka onnistuu. Se on varmaan luu. Tää on uusi, tää on lorva. Lorvia. Hyppää muru vaan. Lulu ei oo ton. Hyppää vaan. Hyppää vaan. Kuuletko, että se kutsuu sitä? Joo. Pieni Se häntä. Raukka uskoo. Raukka. Se ei riitä. Nyt se tulee. Se on tuolla pikku oksalla nyt. Joo. Nyt se ehkä. Nyt se tulee ulos ja hakee sitä. Joo. Oi. Voi, toinen on oksana. Voi. Äiti tuli auttaa. Äiti. Nyt se näyttää Hän uudelleen. tulee sen eteen. Oi ihana. Kato, kun se näyttää, se näin hyvä. Se on muoto. Yli sepä. Sepä näkyy. No, sitten on. Näytä sinne. Näytä kuinka. Oi! Ufo. Toinen ei uskalla. Nyt se huutaa. Ai, uskalla. Ei uskalla. Ihana tuo ääni.